Hyvää huomenta vaan minunkin puolesta kaikille. On Tarja Taipale ja täällä Kaakkois-Suomen ELY-keskuksen maaseutupalvelut yksikössä työskentelen tämän hankerahoituksen myönnön parissa. Ja tänään tosiaan näistä investointihankkeista puhutaan. Muutama ajankohtainen asia, eli hauto on käynnistymässä vaiheittain tämän vuoden 2023 aikana. Ja me tiedotamme tämän haun alkamisesta heti, kun se ajankohta on meillä tiedossa. Tällä hetkellä noita hyrräjärjestelmää, jolla hakua tehdään, niin sitä vielä valmiiksi saatetaan. Ja kunhan se järjestelmä sitten on sellainen, että siellä voi hakemuksia jättää, niin sitten ne haut alkavat. Ja kuitenkin meille on annettu vähän sellaista tietoa, että tässä vielä tämän kesän aikana ensimmäiset haut olisivat alkamassa. Haku on tosiaan jatkuva ja sitten meillä on tietyt valintajaksot, jolloin nämä haut päättyvät ja hakujakson aikana tulleet hankkeet pisteytetään. Ja suunniteltu ajankohdat näille valintajaksoille on sellaiset, että tänä vuonna päättyvät 15.9. ja 31.10. Ja ensi vuoden osalta on suunniteltu alustavasti, että ne on tammikuun loppu, huhtikuun loppu ja syyskuun loppu nämä valintajaksot. Tuossa lukee vielä vahvistamaton tieto, eli tätä ei ole ihan virallisesti vielä päätetty, mutta näillä ajankohdilla on tarkoitus mennä eteenpäin. Ja haku on täysin sähköinen, eli vain sähköisesti hakemuksia pystyy jättämään. Ja tämä hyrräjärjestelmä, millä haut tehdään, niin se on uudistunut ja se pitäisi olla hieman aikaisempaa helpompi hakijan näkökulmasta, eli ohjaa sitä hakemuksen tekemistä paremmin kuin aiemmin. Ja hakemus tulee vireille heti, kun se on siellä hyrräjärjestelmässä lähetetty. Näihin samoin toimenpiteisiin, mihin ELY-keskus myöntää tukea, niin myöntävät tukea myös LEADER-ryhmät. Ja me olemme sitten LEADER-ryhmien kanssa yhdessä sopineet tästä työnjaosta, että mistä haetaan minkäkinlaisia tukihankkeita. Ja tähän työnjakoon voin tutustua tuolta meidän nettisivuiltamme, niin siellä on kerrottu tästä tarkemmin. Ja sitten kannattaa pitää mielessä, että jos tämä maaseuturahoitus ei siihen omaan hankkeeseen sovellu, niin on aika paljon tässä ohjelmakauden vaiheessa niin käytössä myös muiden rahastojen rahoitusta, että niitä kannattaa myöskin pitää mielessä ja erityisesti tuo JTF on sellainen. Kaakkois-Suomen ELY-keskuksen käytettävissä olevasta rahoituksesta muutama sana, eli meillä on tällä ohjelmakaudella 2023-2027 käytettävissä yhteensä 23,3 miljoonaa euroa. Ja tämä alustavasti olemme ajatelleet, että myöntövaltuus jakaantuisi puoleksi tähän yritysrahoitukseen ja puoleksi kehittämisrahoitukseen. Ja tänä vuonna 2023 meillä on käytettävissä tuota myöntövaltuutta 3,4 miljoonaa euroa. Ja lisäksi on sitten tämmöinen korvamerkitty potti näihin ympäristö- ja ilmastoinvestointeihin. Ja se on tänä vuonna tuommoinen kuin 130 000 euroa. Muutama sana ihan yleistä tästä maaseuturahoituksesta. Eli tuolla laissa on säädetty, että mitä sillä tuella pitää edistää, ja kun puhutaan näistä yleishyödyllisistä investoinneista, niin se on tuo tummalla merkitty kohta, eli niillä tulee kehittää maaseutua asuin- ja toimintaympäristönä asukkaiden ja toimijoiden hyvinvoinnin ja toimintamahdollisuuksien parantamiseksi. Ja kun kyse on maaseuturahoituksesta, niin se toimenpide on toteutettava suunnitelman soveltamisalueella, eli siellä alueella, mitä tällä alueella nyt sovitettu, että se on sitä maaseutualuetta. Maaseutualueen ulkopuolelle on rajattu Kotkan, Kouvolan ja Lappeenrannan keskusta-alueet, ja tuolla meidän nettisivuilla, mihin tuossa on linkki, niin siellä voi tutustua tarkemmin, että missä se raja sitten oikein kulkee. Maaseudun kehittämishankkeista, kun puhutaan, niin siellä on tosiaan erilaisia hanketyyppien tuosta noista kolmesta ensimmäiseksi mainituista. Tosiaan viime viikolla oli tämä vastaava Teams-koulutus ja nyt sitten puhutaan näistä punaisella merkityistä toimenpidetyypeistä. Muutama sana näistä yleisistä tukiedityksistä, eli aloitetaan sitä, mitä siellä tukihakemuksessa tai hankesuunnitelmassa hakijan on sitten kerrottava.
eli niihin kysymyksiin vastattava. Lähdetään niistä kehittämistarpeista, mitä siellä alueella on, ja sitten toisaalta, että miten nämä hanke iskee sitten näihin tarpeisiin, eli mitä on ne tulokset ja vaikutukset, jota hankkeella tavoitellaan. Sitten täytyy kuvata ne tarvittavat toimet niiden hankkeiden tulosten saavuttamiseksi, miten sitä toteutumista arvioidaan, mikä on toteutusaika, eli miten se hankkeen aikataulutus, mitä tehdään milloinkin. Ja sitten myös tämä kestävä kehitys, sen eri osa-alueet, miten se on siinä hankkeessa otettu huomioon, niin sitä tulee myös siinä hakemuksella kuvata. Hankkeen sisältö pitää kertoa ja se kohderyhmä. Toteutustapa ja sitten tukimuoto, tuossa tukimuodosta kohta vähän myöhemmin, että mitä ne sitten ovat. Kustannusarvio ja rahoitussuunnitelmat on tärkeitä kuvata siinä sillä lailla eriteltynä, että kustannusten osalta pystytään ottamaan sitten kantaa meillä siihen, että ovatko ne kustannukset kohtuullisia, eli riittävän tarkasti eriteltynä ne tulee esittää. Sitten hakijan tulee kuvata sitä omaa toimintaansa, organisaatiota, taloudellista tilannetta ja sitten niitä henkilö- ja muita voimavaroja, mitä tähän hankkeen toteuttamiseen on käytettävissä. Jos siinä hankkeessa on mukana myös muita osallistuvia tahoja, niin niiden vastuut ja sitten nämä sopimusjärjestelyt myöskin tulee kuvata. Ja sitten tärkeää on näissä hankkeissa aina sitten se hankkeen tiedottaminen ja raportointi, eli miten se tehdään, niin siitäkin tulee kertoa. Ja pääsääntönä meillä on, että sille hankkeelle asetetaan aina ohjaus- tai seurantaryhmä. Eli se on oikeastaan molemminpuolinen etu, että siinä ryhmässä on yleensä sitten täällä elystä myöntöpäätöksen esittelijä mukana, jolloin sitä ohjausryhmän kautta tulee meille koko ajan tietoa siitä, että miten se hanke etenee. Ja toisaalta sitten se ohjaus- tai seurantaryhmä toimii niin kuin semmoisena tsempparina ja tukena siinä hankkeen toteuttamisessa, että näen, että se on tosi hyödyllinen molemmin puolin. Ja sitten on tärkeää muistaa myöskin se, että kun hanke päättyy, niin miten se sen jälkeen se toiminta turvataan. Eli jos meillä joku retkeilyreitistökin rakennetaan, niin miten jätehuolto järjestetään, se, että ne reittimerkit siellä pysyvät ja niitä kunnostetaan, jos sieltä joku puuttuu, niin on tärkeää pitää mielessä, että se hanke on silleen jatkuva. Sitten muutama sana näistä tuen myöntämisen edellytyksistä, eli tuo hankkeessa tulee toteuttaa jotakin hakijan toimintaan liittyviä lisätehtäviä, joiden toteuttaminen ilman tukea ei olisi mahdollista. Eli tuella ei voida korvata mitään tavanomaisia toimintamenoja, että tässä täytyy olla aina jotakin uutta kehittää. Sitten tekijähakijalla pitää olla riittävät taloudelliset toiminnalliset edellytykset hankkeen toteuttamiseen. Ja sitten on tärkeää, että se taloushallinto ja varojen käyttö järjestetään siten, että tämä hanketoiminta pystytään selkeästi erottamaan siitä hakijan muusta toiminnasta. Ja tämä viimeinen kortta on tärkeää pitää mielessä, että hanketta ei saa aloittaa ennen kuin se tukihakemus on lähetetty siellä HYRE-järjestelmässä. Eli toki rakennushankkeessa sellaista suunnittelua tai rakennusluvan hakemiseen liittyvää asiaa voi toteuttaa, mutta mitään sellaista sitovaa sopimusta tai vastaavaa hankintaa niin ei saa toteuttaa ennen kuin hakemus on lähetetty. Et jos näin tehdään, niin sit se on este sille tuen myöntämiselle. Sitten kun puhutaan näistä yleishyödyllisistä investoinneista, niin mitä niillä tarkoitetaan, niin se tarkoittaa sitä, että saatava hyöty ohjautuu asukkaille ja muille toimijoille. Eli investoinnin tulee olla asukkaiden ja toimijoiden käytettävissä. Se hyöty ei niin kuin voi kohdentua pieneen rajattuun joukkoon, vaan se niin kuin täytyy palvella laajasti niitä maaseudun asukkaita. Ja jos ajatellaan vaikka jotain retkeilyreitistöä, niin sehän on vapaasti asukkaiden käytettävissä. Niin siinä se yleishyödyllisyys toteutuu oikein hyvin. Sitten tällä kaudella on myöskin mahdollista tukea tällaisia maaseudun toimintaympäristön kehittämisen investointeja, jotka ei ole yleishyödyllisiä.
Linna on vähän niin kuin tämmöistä yritystoiminnan kaltaista toimintaa, mistä tässä on kyse. Mä en nyt tässä vielä tätä avaa enemmän. Mennään tuossa myöhemmin vähän siihen, että mitä tämä tarkoittaa, mutta tämä on tämmöinen poikkeus tähän pääsääntöön, joka on se, että näitä yleishyödyllisiä investointeja tuetaan. Sitten näistä hyväksyttävistä kustannuksista. Ne on tässä lueteltu, että mitkä ovat niitä. Ja tosiaan ne on siihen rakennuksen rakentamiseen, koneiden kaluston laitteiden hankintaan, viranomaislupiin liittyviä kustannuksia. Näissä ei ole muutosta, mitä on aiemmin kustannuksiksi hyväksytty. Sitten on hyvä pitää mielessä se, että myöntävä viranomainen on se, joka ratkaisee tukipäätöksellä kustannuksen hyväksyttävyyden. Eli tukikelpoisia kustannuksia on ainoastaan ne viranomaisen hyväksymät kustannukset, joiden täytyy olla tarpeellisia sen hankkeen toteuttamiseksi ja niiden tulee olla kustannuksiltaan kohtuullisia. Eli tämä myönnetty tukisumma ei ole sellainen optio, minkä sisällä voidaan hankintoja toteuttaa, vaan ne on niitä määriteltyjä hankintoja, mitä siellä tukipäätöksellä on hyväksytty, mitkä ovat tukikelpoisia. Ja tietenkin hankkeen toteuttamisen aikana voi tulla jotakin sellaista vastaan, jossa on tarvetta sitten tehdä siihen hankkeen kustannuksiin tai sisältöön jotakin muutoksia. Ja tämä on toki mahdollista, mutta jos tämmöinen tilanne tulee eteen, niin on aina syytä olla heti yhteydessä sitten siihen hankkeen esittelijään, mikä on siinä päätöksessä ollut esittelijänä, ja keskustella sitten hänen kanssaan tästä asiasta ja tehtävä sitten hyrässä muutoshakemus, jossa tätä hankkeen sisältöä tai niiden kustannuksiin haetaan muutoksia. Sitten tuosta käytettävästä kustannusmallista, eli näissä yleishyödyllisissä investoinneissa, niin se kustannusmalli on aina ne tosiasialliset kustannukset, eli mitä siitä hankkeen toteuttamista aiheutuu. Ja tämä tuen maksutapa voi olla tuotosperusteinen tai kustannusperusteinen. Eli kustannusperusteinen tarkoittaa sitä, että se perustuu niihin syntyneisiin kustannuksiin, ja tuotosperusteinen tarkoittaa taas sitä, että siinä määritellään se hankkeen tuotos ja sitten miten se todennetaan, eli se voi olla vaikka se laavu ja se todentaminen voi olla sitten jotain paikkaan sidottuja valokuvia tai sitten lopputarkastuspöytäkirja esimerkiksi. Eli tuo on hakijan valittavissa, mutta sitten tuossa on tuo euromääräinen raja, mikä sitten määrittelee, että ihan kaikissa tuo tuotosperusteinen ei ole mahdollinen. Sitten näistä, että mitä toimenpiteitä siellä on käytettävissä, niin tosiaan meillä on nämä ympäristö- ja ilmastotoimenpiteet nyt tässä ohjelmassa on aika isossa roolissa ja niitä pyritään edesauttamaan. Ja siellä on kolme erilaista tämmöistä toimenpidettä, jotka siihen liittyy. Eli ilmastonmuutoksen hillitseminen ja siihen sopeutuminen, luonnonvarojen kestävä hoito ja luonnon monimuotoisuuden edistäminen. Niistä kohta vähän enemmän niiden sisällöistä. Sitten on tämä maaseudun palvelujen ja toimintaympäristön kehittäminen. Ja siellä voidaan tehdä tämmöisiä maaseudun pieninfraan ja toimintaympäristön parantamiseen liittyviä investointeja. Esimerkiksi jotkut monipalvelukeskukset, yhteiskäyttöiset tilat, pienimuotoisia vesihuoltoon liittyviä investointeja tai sitten näitä maaseudun kulttuuri- ja virkistysmahdollisuuksien parantamiseen ja kehittämiseen liittyviä investointeja, esimerkiksi näitä reitistöjä, liikuntapaikkoja tai muita virkistysmahdollisuuksia parantavia investointeja. Tämä ilmastonmuutoksen hillitseminen ja siihen sopeutuminen toimenpide, niin tuossa on kuvattu se, mitä siellä Suomen CAP-suunnitelmassa on sanottu, että mitä on mahdollista rahoittaa, ja siinä nyt tummalla merkitty muutama sana, eli nämä voi olla tämmöisen energiaresurssitehokkuuteen, energiansäästöön, hiilen sidonnan tehostamiseen, ravinteiden tehokkaaseen käyttöön ja kierrättämiseen tai riskienhallintaan liittyviä investointeja.
Toinen ryhmä on luonnonvarojen kestävä hoito. Siinäkin on nyt se, mitä meidän CAP-suunnitelmassa sanotaan. Mutta tässä oikeastaan painepiste on tuolla vesiensuojelun toimenpiteissä ja vesien hoidossa. Ja sitten tuossa on myös mainittu tuo kierrättäminen kunnissa ja kylissä ja kiertotalouden ekosysteemin syntyminen. Siihen liittyvät toimenpiteet tällaisia muun muassa voidaan tämän toimenpiteen olla tukea. Sitten kolmas näitä ympäristö- ja ilmastotoimenpiteistä on tämä luonnon monimuotoisuuden edistäminen. Eli siellä voidaan tehdä tämmöistä maaseudun maisemanhoidon parantamiseen, kylämaisemien monimuotoisuuteen, luonnon monimuotoisuuteen liittyviä hankkeita, investointeja ja demonstraatioita, joilla hoidetaan ennallistetaan, parannetaan luonnon monimuotoisuutta. Ja jos meillä tosiaan on näitä ympäristö- ja ilmastoinvestointeja, niin meillä on myös yhteistyöhankkeita, eli siellä on kaksi hankeryhmää, yhteistyötoimet ilmastonmuutoksen hillitsemiseen ja siihen sopeutumiseen ja sitten yhteistyötoimet luonnonvarojen kestävään hoitoon. Eli voi olla, että hankkeella tehdään jotakin ja sitten siihen linkittyy sitten omana hankkeena joku investointi tai se hanke synnyttää jonkun tarpeen tehdä tämmöinen investointi. Ja sitten myöskin voi pitää mielessä sen, että koulutus- ja tiedonvälityshankkeillakin voidaan tehdä sellaisia ympäristöilmastoteemaan liittyviä asioita. Eli tässä on aika iso paletti erilaisia toimenpiteitä, joilla näitä ympäristö- ja ilmastotavoitteita voidaan edesauttaa. Sitten vähän tästä tuen määrästä, eli pääsääntö meillä on että tämä julkisen tuen määrä voi olla enintään 65% hyväksyttävistä kustannuksista. Siitä on kuitenkin poikkeuksia, eli esimerkiksi näistä ympäristö- ja ilmastoteemaan liittyvissä yleishyödyllisissä investoinnissa tuo tukiprosentti voi olla enintään 80%. Ja me ollaan nyt ajateltu lähdettävän liikkeelle sillä tavalla, että tämä yleishyödyllisissä investoinneissa tuo tukiprosentti olisi tuo 60% ja sitten näissä ympäristö- ja ilmastoteemaan liittyvissä investoinneissa 80%. Sitten tukeahan voi saada julkisoikeudelliset ja yksityisoikeudelliset yhteisöt ja sitten jos siellä hakijana on tämä julkisoikeudellinen yhteisö, niin edellytetään kuitenkin, että tätä muuta julkista rahoitusta on vähintään 30% siinä hankkeessa. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että jos meillä on tämmöinen yleishyödyllinen ympäristö- tai ilmastoteemaan liittyvä investointi, jossa tukiprosentti julkisen tuen määrä voi olla enintään 80%, niin siinä sitten se kunnan hankkeessa kunnan tuki olisi 30%, se elyn tuki olisi 50%, sitten se loppu 20% voisi olla esimerkiksi sitten tätä talkootyötä, mitä voidaan yksityisrahoituksena hyödyntää. Sitten tosiaan oli jo puhetta näistä muista investoinneista, jotka sitten eivät ole yleishyödyllisiä. Tosiaan tällä kaudella tällaisia on mahdollista myöskin tukea. Ja nämä on tämmöisiä de minimis tukena myönnettäviä, eli tarkoittaa, että kyse on sitten tämmöisestä taloudellisesta toiminnasta, eli yritystoiminnan kaltaisesta toiminnasta. Eli siellä voi nyt olla sitten joku yhdistys, joka harjoittaa tämän kaltaista toimintaa. Tuossa on nyt lueteltu esimerkkejä, eli voi olla joku välinevuokraus, leirintäalue, maneesi, kuntosali tai muu tämmöinen kaupallinen liikuntatoiminta, pääsymaksulliset tanssipaikat, majoitustoiminta. Ja tällaiseen toimintaan on tosiaan mahdollista myöntää tukea, mutta edellytyksenä on, että siellä on markkinapuute todettu. Ja tämä hakijan tulee hakemuksellaan sitten osoittaa nämä markkinaolosuhteet, eli että siellä ei sitä yritystoimintaa sitten tällä sektorilla ole. Eli tällä tuella, kun ei saa vääristää sitä kilpailua, niin sen takia edellytetään sitten, että tosiaan on se markkinapuute.
Ja näissä toimenpiteissä tämä tukitaso on aina tuo 40%. Eli se on niin kuin tuonne yritystukien tukitasoon sitten tietyllä lailla rinnasteinen, eli siellä tuo 40% voi olla tukitasona. Eli kun kyse on tässä tämmöisessä yritystoiminnan kaltaisesta toiminnasta, niin että on niin kuin se tukitasokin sitä kautta saman suuruinen. Sitten mä annankin tässä Jukalle seuraavaksi puheenvuoron. Kiitoksia. Äänessä Jukka Penttilä ja minäkin ELY-keskuksen maaseutupalveluista. Mulla tässä niin kaksi asiaa, vesihuoltoinvestoinnit ja sitten nuo laajakaistainvestoinnit. Ensimmäisenä mennään vesihuoltoinvestointeihin. Ja tässä vesihuoltoinvestoinnilla tarkoitetaan siis noita puhtaan veden tai sitten jäteveden rakenteita, eli käytännössä putkistoja, mitä rakennetaan sitten maan alle, ja sitten niihin liittyviä pumppaamoita, mitä pitää olla säännöllisin välimatkoin, että siellä vesi tai jätevesi liikkuu. Näitä vesihuoltoinvestointeja meillä tuossa kaudella 2007-2014 rahoitettiin aika paljonkin, mutta päättyneellä kaudella niin näitä ei enää kovin paljon meillä hakemuksia näihin ei tullut. Vesihuoltoinvestoinneissa niin Pohjois-Kymenlaakso on aika pitkälti rakennettu, mutta muualla Kaakkois-Suomessa niin nämä vesihuoltoinvestoinnit on enemmänkin sitten tällaisia täsmäkohteita ja niin rakennettavaa kyllä riittää, jos halukkuutta on, mutta käytännössä tällainen keskitetty vesihuolto niin vaatii kyllä hieman tiiviimpää asumista, että ihan sellaiselle alueelle, missä kiinteistöjä on sanotaanko kilometrin välein, niin tämä ei ehkä ole sit se ihan oikea toiminto. Sitten näissä hankkeissa niin suositeltavaa on, että kunta on mukana näissä suunnitteluissa ja sitten niin aikaisemmin, anteeksi, meinaa ääni lähteä. Aikaisemminhan nämä vesihuoltohankkeet oli pitkälti niin, että perustettiin uusi vesihuolto-osuuskunta ja sitten se hanke niin rahoitti sen uuden verkoston, mutta todennäköisesti näissä tulevan kauden hankkeissa ainakin osa on niin, että on jo olemassa oleva vesihuolto-osuuskunta ja sitten se rakentaa siihen oman alueensa kylkeen jonkun uuden alueen. Tukea näin tämän tyyppisiin hankkeisiin, on se puhdas vesi- tai jätevesihanke, niin voi maksimissaan saada tuon 65% hankkeen hyväksyttävistä kustannuksista, mutta Kaakkois-Suomessa me ollaan linjattu, että se tuki, ELY-keskuksen tuki on se 50% näissä hankkeissa. Tukea voi saada yksityis- tai julkisoikeudellinen yhteisö, ja käytännössä nämä on pitkälti osuuskuntia, mitkä näitä tukea hakevat. Sitten tuossa on tuo linkki tuohon kansallisen vesihuoltouudistukseen, sen voi käydä katsomassa. Ja sitten tämä Etelä-Savon ELY-keskuksen maininta tässä, niin valtakunnassa niin nämä ympäristöpuolen vesihuoltopalvelut on keskitetty tuonne Etelä-Savoon yhteen yksikköön. Eli jos näistä vesihuoltoasioista tulee tällaista niin kuin veteen liittyviä substanssikysymyksiä, niin ne sitten niihin saa parhaat vastaukset Lammilan Jyrkin vetämältä yksikön kautta. Rahoitukseen toki, niin sitten olkaa yhteydessä meihin oman alueen ELY-keskuksen asiantuntijoihin. Sitten laajakaistainvestoinneista muutama sana. Eli näitä hankkeita rahoitetaan alueilla, jossa sitten näitä huippunopeita tietoliikenneyhteyksiä ei markkinaehtoisesti rakenneta. Näiden osalta maailma on tässä nyt viime vuosina muuttunut, että yhä niin kuin pienempiin taajamiinkin on nyt sitten alettu markkinaehtoisesti niin verkkoja rakentaa sellaiset toimijat kuin Valokuitunen ja Valo Täyskuitu, niin tämän nimisiä yhtiöitä, niin rakentaa
esimerkiksi Kausalan kokoiseen tai Valkealan kirkonkylän kokoisiin taajamiin markkinaehtoisesti näitä verkkoja. Sitten tähän prosessiin kuuluu tuo nykyisten verkkojen kartoitus ja suunnitelman julkinen kuuleminen, ja näillä siis varmistetaan se markkinaehtoisuuden, että se ei siellä toteudu, että hankkeita voidaan rahoittaa. Ja sitten tämä tehovaatimus, niin tämä 1 gigabitti sekunnissa, niin tarkoittaa sitä, että langattomia verkkoja tällä tuella ei voida rakentaa, vaan tuo tehovaatimus, niin se käytännössä tarkoittaa maahan rakennettavaa valokuitua. Sitten tämä verkko jää tuensaajan omistukseen ja tuensaaja sitoutuu pitämään verkon käytössä, niin tuen ehtojen mukaisesti tässä lukee 5-10 vuotta, niin vähintään pitää olla 5 vuotta ja maksimissaan sen 10. Ja sitten me lähiviikkoina kaakkoisessa määritellään, että mikä näissä valokuituhankkeissa, niin se meidän tämä pysyvyysaika tulee olemaan. Todennäköisesti se on enemmän kuin 5 vuotta. Tukea voivat saada yksityis- ja julkisoikeudelliset yhteisöt, esimerkiksi osuuskunta, operaattoyhdistys tai kunta. Ja sittenhän tässä ei ole enää sitä, sen hakijan ei tarvitse olla voittoa tavoittelematon, vaan myös voittoa tavoitteleva yhtiö voi olla näissä laajakaista investoinneissa hakijana. Ja tukitaso, niin tässä on tuo maksimi 65% hyväksyttävistä kustannuksista, ja näissä laajakaistoissa, niin näissä me lähdetään tällä maksimitukitasolla näitä hankkeita rahoittamaan. Nämä nähdään kuitenkin sen verta tärkeänä maaseudun elinvoimaisuuden ylläpitämiseksi. Lyhyesti tässä minun osuus. Kiitoksia. Jatketaan sitten näihin valintaperusteisiin. Eli ELY-keskuksissa on yhtenäiset valintaperusteet ja sitten liideryhmillä on taas omat ryhmäkohtaiset valintakriteerit, eli nämä poikkeavat toisistaan. Ja sillä tosiaan, että on yhtenäiset valintaperusteet, niin varmistetaan se asiakkaiden tasapuolinen kohtelu. Ja nämä valintaperusteet löytyy tuolta meidän nettisivuilta, että siellä voitte käydä niihin tarkemmin tutustumassa, mutta tässä seuraavassa diassa nyt muutama sana näistä yleishyödyllisten investointien valintaperusteista. Eli siellä on 5 tämmöistä erilaista kriteeriä, jotka sitten erilaisella painotuksella vaikuttaa siihen kokonaispisteytykseen. Tuossa on se prosentuaalinen osuus, mikä on minkäkin merkitys siinä kokonaispisteytyksessä. Eli tuolla ensimmäisenä on tuo Kaakkois-Suomen alueellisen maaseudusuunnitelman mukaisuus, että kuinka hyvin hanke sitä toteuttaa, ja se on semmoinen, millä on aika iso painoarvo, ja tosiaan jos tästä toimenpiteestä saa alle 1 pistettä, niin sitten hakemus ei pääse jatkoon tässä pisteytyksessä, eli on tukikelvoton. Sitten siellä on tuo kustannustehokkuus, vaikuttavuus, sitten tämä kestävän kehityksen tavoitteiden edistäminen. Siellä on 4 erilaista tämmöistä ulottuvuutta, mitä tarkastellaan, ja sitten tämä hankkeen laatu ja toteutettavuus. Ja tosiaan jokaisesta näistä 0-4 pistettä annetaan, ja sitten tuo painotettu yhteispistemäärä tulee olla vähintään 1,5 pistettä. Tuossa seuraavalla dialla on sitten tuo prosessin eteneminen. Eli tosiaan valintajakson aikana tulleet hakemukset pisteytetään, ja tosiaan tuossa oli niitä se minimipiste vaatimus siitä ykköskohdasta ja sitten tuo kokonaispiste minimivaatimus, mitkä sitten jos eivät täyttyneet, niin sitten hanke ei tähän lopulliseen pisteytykseen etene. Ja tosiaan ne hakemukset laitetaan sitten siihen pisteytyksen mukaiseen järjestykseen, ja se, että paljonko meillä sitten on rahaa käytettävissä, niin määrittelee, että missä se kohdin se valintaviiva sitten sattuu olemaan. Tietenkin se riippuu aina siitä, että minkä verran tulee valintajaksolla hakemuksia, että se
se pistemäärä, millä pääsee rahoitukseen, voi sitten vaihdella valintajaksosta riippuen. Ja hakijalle tulee noin kuukauden perusteella sitten tieto siitä, että miten hankkeelle on siinä käynyt, eli onko päässyt sitten rahoitettavaksi vaiko ei. Seuraavana mennään noihin rakentamisen asiakirjoihin, eli Kaisa jatkaa sitten siitä. Kiitos. Eli muutama sana tosiaan näistä rakentamisen asiakirjoista. Mä oon Käremään Kaisa ja toimin tässä Kaakkois-Suomen ja Uudenmaan ELY-keskuksessa rakentamisen asiantuntijana. Saanko Tarja sieltä seuraavan dian? Kiitos. Eli mitä näitä rakentamisen asiakirjoja sitten tarvitaan, niin hankkeita, että niitä voidaan käsitellä, tarvii toimittaa pääpiirustukset, erikoissuunnitelmat, näitä pyydetään sitten tarpeen mukaan, rakennusselostus, kustannuslaskelma tai kustannusarvio ja sitten viranomaisluvat. Ja pääpiirustuksiin kuuluu asemakuva, pohjakuvat, leikkauskuvat ja julkisivukuvat. Ja näitä suunnitelmia koskee tämmöinen ympäristöministeriön asetus eri suunnitelmista ja selvityksistä, ja siitä voi lukea lisää tuolta Finlexistä. Lisäksi suunnitelmissa tulee huomioida tämä tuettavaa rakentamista koskeva lainsäädäntö, ja siitä voi lukea lisää tuolta maa- ja metsätalousministeriön sivuilta. Ja sitten erikoissuunnitelmat. Nämä on sellaisia suunnitelmia, mitä me pyydetään sitten tarpeen mukaan, jos sillä on jotain olennaista merkitystä sen hankkeen hyväksyttävien kustannusten arvioinnin kannalta. Tämmöisiä suunnitelmia on muun muassa vesi- ja viemäröintisuunnitelmat, IV, sähkö, automaatio, piha- ja istutussuunnitelmat, työpiirustukset, rakennepiirustukset, voi olla pohjatutkimukset tai purkusuunnitelma. Ja muun muassa purkusuunnitelman kannalta on olennaista, että on esimerkiksi haitta-ainetutkimukset on tehty, jos hanke sellaisia edellyttää. Ja myös näitä erikoissuunnitelmia koskee tämä sama lainsäädäntö, josta voi lukea lisää tuolta Finlexistä. Sitten rakennusselostus. Usein näissä hankkeissa tämä on oikein sellainen avaintekijä, että ollaan tietoisia siitä, että mitä siellä ollaan tekemässä ja se hanke suunnitellaan huolellisesti alusta loppuun saakka. Tämä kustannusarvio ja rakennusselostus, ne tulee molemmat olla rakennusosakohtaisesti rakentamisessa yleisesti käytettävän nimikkeistön mukaisesti laadittuja. Ja se tulee olla aina tämmöinen asiantuntijan laatima, rakennussuunnittelija tai sit rakentamisen talouteen riittävästi perehtynyt rakennusalan asiantuntija. Jos on sitten joku erikoinen kohde, investointikohde, niin sitten tähän investointikohteeseen perehtyneen asiantuntijan laatima. Ja sama koskee sitten tätä kustannuslaskelmaa tai kustannusarviota. Eli tulee olla rakennusosakohtaisesti laadittu. Tämä on kaikkien siihen niin kuin hankkeeseen liittyvien etu, että ne kaikki eri rakennusosat on sieltä huomioituna alusta loppuun saakka ja pohdittu se, että minkälaisia kustannuksia siihen hankkeelle tulee muodostumaan, niin sitten niiltä yllätyksiltä mielellään sitten vältyttäisiin siinä hankkeen aikana. Ja myös tämä samalla tavalla asiantuntijan laatiminen. Sitten muutama sana viranomaisluvista. Eli rakentamisen luvat tulee olla toimitettuna. Eli mahdollisesti rakennuslupa, ympäristölupa tai toimenpidelupa. Ja näiden lupien tarve selvitetään aina sieltä oman kunnan rakennusviranomaiselta. Ja sitten meille toimitetaan kopio siitä hyväksytystä lupamenettelystä tai sitten siitä, että jos sitä lupaa sinne ei tarvita. Sitten voi olla toimialakohtaisia lupia, esimerkiksi luonvaraisten elinkeinojen harjoittamista varten tai ruoanvalmistus, ajoneuvojen katsastus, alkoholin myynti ja niin poispäin. Nämä toimialakohtaiset luvat haetaan luvanvaraisten elinkeinojen harjoittamiselle. Ja sitten usein on sitten näitä museoviraston lausuntoja. Eli jos on vaikka suojeltu rakennus, niin silloin ollaan aina yhteydessä sinne museovirastoon ja pyydetään sieltä lausunnot.
Sitten mennään maksatukseen. Oliko Päivi, joka kertoo nyt tästä sitten? Joo, täällä olen. Eli mä olen Päivi Hyyryläinen, maksatusasiantuntija, ja näitä hanketukien maksatuksia meillä käsittelee myös maksatusasiantuntija Anne Timberg. Ja nyt tässä vaiheessa meidän terveiset on sellaiset, että siinä vaiheessa, kun saatte tukipäätöksen hankkeellenne, niin me otamme yhteyttä ja käymme läpi tämän maksatuksen hakemisen yksityiskohdat. Ja samalla saatte myös kirjalliset ohjeet maksuhakemuksen tekemisen avuksi. Toki meihin voi ottaa yhteyttä milloin vaan, että heti kun tulee jotain kysyttävää, niin autamme mielellämme, ja meidän yhteystiedot löytyy tuossa esityksen lopussa. Ja seuraavalla dialla siellä on näistä pysyvyysajoista, eli sitten kun hanke on päättynyt ja maksut hoidettu, niin tulee huomioida, että hankettujen saajien tulee käyttää tätä investointiin myönnetyn tuen kohteena olevaa omaisuutta vähintään 5 vuotta tuen viimeisen erän maksamisesta. Ja erityisestä syystä tukipäätöksessä voidaan käyttöajaksi määrätä enintään 10 vuotta. Mutta tässä oli minun osuuteni. Kiitos. Tässä seuraavalla dialla on sitten vielä meidän yhteystiedot, eli näitä kehittämishankkeita ja yleishyödyllisiä investointitukia, niin Hyrylä, Leena, Penttilä, Jukka ja minä, Taipaleen Tarja, tosiaan täällä käsittelemme, että olkaa matalalla kynnyksellä yhteydessä, jos tulee jotakin näiden hankkeiden hakuun liittyen kysyttävää, mielellämme autamme ja neuvomme. Ja tässä on tosiaan Päivin ja Annen yhteystiedot, jotka sitten tosiaan näitä maksatushakemuksia myöskin käsittelee. Ja sitten tosiaan hyvä pitää mielessä, että myös LIDA-ryhmät myöntävät rahoitusta vastaavanlaisiin hankkeisiin kuin mitä ELY-keskus myöntää. Ja tässä on LIDA-ryhmien toimialue täällä Kaakkois-Suomessa ja nettisivujen osoitteet, joista löytyy sitten yhteistyötiedot. Eli LIDA-ryhmiin näissä asioissa voi olla yhteyksissä, ja tosiaan siellä meidän nettisivulla on myös kuvattu sitä työnjakoa, eli pääsääntöisesti ELY-keskus sitten rahoittaa tämmöisiä suurempia hankkeita ja LIDA-ryhmät sitten semmoisia paikallisia vähän pienempiä hankkeita. Siitä tosiaan kannattaa olla sitten sinne kyseiseen LIDA-ryhmään yhteydessä, jos sieltä tukea lähtee hakemaan. Ja tuossa vielä muutama linkki siellä Ruokaviraston maaseutu.fi-sivustolle, maaseutuverkoston hankerekisteriin ja sitten tuonne meidän nettisivuille. Eli sieltä löytyy sitten tietoa tarkemmista tukiehdoista ja sitten tuo maaseutuverkoston, siellä on hankerekisteriä, tapahtumakalenteria ja keskusteluryhmiä muun muassa. Eli sitä kannattaa myöskin hyödyntää, tutustua, mitä on jo tehty ja mistä voisi saada lisätietoa. Ja linkit lainsäädäntöön löytyy myöskin tuosta. Tässä oli mun osalta tämä esitys, ja seuraavana voidaan mennä sitten varmaan niihin kysymyksiin mahdollisiin. Kiitoksia.